Madrid. Se tarkoittaa tapaksia ja taidetta, empenaadoja ja retiropuisto, hieman kavaa ja spanielitunnelmaa. Mutta ehdottomasti myös Espacio Telefonica Gran Vialla, aivan siinä shoppailuhelvettien keskellä. Paikka on kiinnostava kombinaatio jännästi tehtyä museota ja eräänlaista tiedetaidegalleriaa. Siellä on aina todella hyvin pohdittu ja kiinnostava näyttely, missä sivutaan tosiaankin taidetta, tiedettä ja yhteiskuntaa laajemmaltikin. Olen nähnyt 4 heidän näyttelyään ja jokainen on ollut todella hieno ja silmiä avaava. Kuka lieneekään paikan kuraattori, niin hänelle täydet pisteet. Gracias y hasta pronto.